Helmikuun 24. Päivänä jokaisen ukrainalaisen elämä muuttui ennen ja jälkeen. Alkoi täysimittainen sota, joka tuhosi monia ihmishenkiä ja kohtaloita. Mutta pysymme täällä ja autamme edelleen kaikkia apua tarvitsevia. Auttakaamme Ukrainaa selviytymään. Hanke on sopeutunut sotatilaan ja nyt yli 1000 ihmistä saa joka viikko humanitaarista apua ruokapakettien muodossa. Kaiken kaikkiaan tukea jaettiin yli 6000 tonnia. Vesiputkien vaurioiden ja vihollisuuksien vuoksi Nikolajevin asukkaat jäivät ilman vettä. Tiimimme kuitenkin vastasi nopeasti ja alkoi porata arteesisia kaivoja koko kaupungissa, ja Nikolajevissa porattiin yhteensä 28 kaivoa. Vihollinen räjäytti 6. kesäkuuta Kakhovskajan vesivoimalan, joka oli suuri tragedia, jonka seurauksena kymmeniä tuhansia taloja tulvi ja satoja tuhansia ihmisiä jäi ilman toimeentuloa. Mission Novaja Jitsin vastasi välittömästi tarpeeseen, ja heti seuraavana päivänä kuorma-autot, joissa oli vettä ja ruokaa, menivät Hersonin ja Nikoljevin alueelle. Ensimmäisinä päivinä vesi ja ruoka piti toimittaa ihmisille veneellä, sillä vesi seisoi useita päiviä. Yhteensä vettä ja ruokaa jaettiin yli 300 tonnia ja juomavettä porattiin 5 kaivoa. Sota jatkuu, mutta paljon lapsia jäi tänne Ukrainaan, ja siksi kesällä pidimme leirejä lapsille ja nuorille. Tällä hetkellä on erittäin tärkeää häiritä heitä heidän ympärillään tapahtuvista kauhuista. Sosiaalityömme ei rajoitu tähän. Rakensimme ja otimme käyttöön äiti ja lapsi talon, joka on toiminut menestyksekkäästi vuoden. Valitettavasti sota tuhosi monia perheitä ja elämiä, ja monet lapset jäivät ilman vanhempia ja elinoloja. Pyrimme jatkuvasti antamaan lapsille mahdollisuuden lapsuuteen huolimatta olosuhteista, joissa olemme. Täällä lapsilla on kaikki edellytykset onnelliseen elämään, laadukkaaseen ravitsemukseen ja myös oppimiseen, mikä vaatii merkittäviä resursseja ja rahoitusta. Pakolaisten ja kotiseudultaan siirtymään joutuneiden ihmisten hoidossa luotiin Pakolaiskaupunki-hanke, jossa on mukavat asunnot ja suoja kaikille sitä tarvitseville, mutta rakentaminen jatkuu ja tarvitsemme todella tukeanne. Jatkamme asunnottomien ruokkimista kesällä ja lämmitämme niitä talvella, mikä vaatii erittäin suuria resursseja, erityisesti polttopuita. Mutta päätavoite meille on edelleen pelastaa ihmiset, jotka ovat pitkään menettäneet elämisen merkityksen, he, jotka eivät tiedä miten ja minne jatkaa, he, jotka kaikki on hylännyt. Jälleen kerran kiitämme jokaista henkilöä, joka on apuna tässä työssä. Ja me kutsumme sinut kumppaniksi palvelutyössämme ja Jumalan asialla. Hänen kanssaan voittoon.